Sinulle, joka juuri nyt olet hämmentynyt elämässäsi tai koet olevasi aivan yksin. Ihmettelet, kuinka tässä näin kävi. Kyselet tätä koko sydämestäsi, mutta sinusta tuntuu, että vastausta ei kuulu. Jesaja kyseli samaa asiaa. Ei ole Herra nähnyt elämäni taivalta. Minun asiastani ei Jumala välitä. Tai Habakuk valittaa. Kuinka kauan, Herra, minun täytyy apua huutaa, etkä sinä kuule? Kuinka tuttuja nämä ihmisten, jopa Raamatun pyhien ajatukset on? Meille kaikille, jotka omassa elämässämme, omien kysymystemme kanssa tappelemme ja taistelemme. C.S. Lewis, eräs kaikkein rakastetuimmista hengellisistä kirjailijoista, koki tätä samaa kyselyä. Valvoessaan päivätolkulla syöpäsairaan vaimonsa vuoteen äärellä, hän kirjoittaa tähän päiväkirjaansa vaimonsa vuoteen viereltä näin, missä on Jumala? Kun olet onnellinen, niin olet niin onnellinen, että et tunne tarvitsevasi häntä. Sinulla on jopa kiusaus kokea hänen lähestymisyrityksensä häiriönä. Jos silloin muistat kääntyä hänen puolensa kiitollisena ja ylistäen, sinut otetaan avosylin vastaan. Mutta jos menet hänen luokseen, kun olet suuressa hädässä ja kun kaikki muu apu tuntuu olevan turhaa, mitä löydät? Oven, joka paiskataan kiinni nenäsi edessä. Mitä tämä tarkoittaa? Miksi hän? Yltäkylläisyyttämme aikana on läsnä oleva päällikkö ja vaikeuksien aikana poissa olevan apu. Silloin kun kyselet näitä kysymyksiä omassa elämässäsi, et todellakaan ole kysymyksesi yksin. Psalmista kirjoittaa jo näin. Miksi murehdit minun sieluni ja olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan häntä kiittää hänen kasvojensa avusta. Tässä on kysymys, miksi murehdit, mutta myös vastaus, odota Jumalaa. Virsi runoilija pukee sen näihin sanoihin. Kun sanot johtavasi tiellä taivaan, murheeseen, ristiin, kärsimiseen, vaivaan, myös lupaat viedä kautta kuoleman kunnian minut kruunun voittajan. Rukoillaan. Oi sinä armollinen Jeesus Kristus, tässä olen edessäsi. Avuttomana itseäni auttamaan, mutta Herra, jos en pääse luokses minä, tule luokseen sinä, Jeesus, syntisen ystävä.